Tästä lähtee. Pari päivää taas ahkeroitu muita juttuja ja oltu vähän flunssassa, mutta nyt palataan kivoihin luontovideoihin. Ja tässä tällä kertaa aiheena periytyminen. Niin kuin viimeksi pikaisesti mainitsinkin, niin periytyminen on yksi oliohjelmoinen ihan tärkeimpiä konsepteja. Ja se tarkoittaa se periaatteessa sitä, että on yleisempi määrittely ja sitten se on voimassa myös erikoistuneissa olioissa. Ja siitä syystä me sanotaan, että teekkari perii myös opiskelijan ja ihmisen ominaisuuden ja toiminnallisuuden. Tämä nyt on vähän niin ja näin, miten sen asian haluaa pukea sanoiksi, mutta tuossa on yksi vaihtoehto. Eli se ideahan oli viime viikolla, kun me puhuttiin tästä mallintamisesta, niin me voidaan laittaa ne luokat, tai luokat voidaan organisoida tuollaisiin hierarkisiin periytymispuihin, eli meillä on jostain kantaluokasta, isäluokasta, me periytetään muita luokkia. Ja sitten meillä on sellainen abstrakti luokka, josta ei voi tehdä omaa oliota, mutta jota käytetään lapsiluokkien määrittelyssä. Eli tässä tapauksessa tämä furniture voisi olla abstrakti luokka, eli meillä voisi oikeasti olla vain sohvia, pöytiä, työpöytiä ja tavallisia pöytiä. Sitten jos meillä on tällainen, eli meillä on puudeli, joka on periytetty koirasta, sitten joka on periytetty nisäkkäästä. Eli nisäkäsluokka tarjoaa attribuutteina painon ja jalkojen lukumäärän. Ja myös yhden metodin, eli synnytä. Eli se ei siis nisäkäs ei muni, vaan nisäkäs synnyttää. Sitten meillä on koira, joka voi olla vesikauhunen. Sellainen ominaisuus löytyy sieltä. Ja sitten on tämä puudeli, jolla on timanttien lukumäärä tuossa kaulapannassa. Eli siis kuinka monta attribuuttia tällä puudelilla on? Sillä on niitä 4. Eli se saa nää. Sillä on yksi oma, 3 tulee täältä perittyyn. Ja tässähän tämä koiraluokka on isäluokka tälle puudeliluokalle. Samalla se koiraluokka on lapsiluokka tälle nisäkäsluokalle. Eli englanninkieliset termit superclass ja subclass. Ja Javassahan tämä syntaksi on erittäin yksinkertainen. Eli jos meillä on nyt tällainen doge-luokka, mikä periytetään eläinluokasta animaalissa. Meillä on siis public class doge, mikä on se perusluokka. Sitten se extends animal, eli se laajentaa sitä animal-luokan toimintaa. Ihan vastaavalla tavalla täällä tämä meidän koira laajentaa tätä isäkäsluokan toimintaa, eli se tuo sinne mukaan vesikauhun. Ja sitten tämä puudeli laajentaa vielä pykälän verran, eli saadaan tuo timanttikaula ketju. Eli tämä doge tuo myös jotain lisää tuohon eläinluokkaan. Meidän kalvo ei näköjään ihan maut tänne, eli siirretäänpä pikkasen. Noin, eli siis jos meillä on kantaluokassa määritelty toiminnallisuus speak, eli tuolla animal-luokassa olisi niin kuin speak-metodi tehty, me voidaan täällä lapsiluokassa overridata se, korvata se. Eli koiruudella voi olla myös jokin metodi speak. Ja se tekee sitten omanlaisensa toteutuksen. Eli sitten kun me lähdetään etsimään sitä, niin aina kääntäjä etsii ensin, onko siellä lapsiluokassa se toiminnallisuutta. Jos ei ole, niin sitten etsitään sitten sieltä isäluokasta. Jos sielläkään, sitten mennään taas yksi pykälä ylöspäin, jos on mahdollista. Ja jos sitä ei lopulta löydä, niin sitten käännösvirhe. Ja Javassa, ihan niin kuin C++:ssakin, lapsiluokka, kun me luodaan olio tuosta koiruusluokasta, me kutsutaan samalla automaattisesti kantaluokan oletusrakentaja. Eli sitä, jolle me ei anneta niitä parametreja. Sitä kutsutaan automaattisesti. Ja mikäli sillä kantaluokalla ei ole oletusrakentajaa, se luodaan.
jos mitään muita rakentajia ei ole. Ja aika usein on kuitenkin tarvetta luoda tai kutsua niin kuin sitä lapsiluokan rakentajassa jotain muuta kuin sitä isäluokan oletusrakentajaa. Ja silloin me käytetään aivan sanaa super. Eli meillä siellä Dogen rakentajassa on komento super, ja se kutsuu sitä animal-luokan rakentajaa tässä tapauksessa. Kohta käymme tästä myös esimerkki. Itse asiassa pitäisikö sitten... Virjoitetaanpa vaikka tähän väliin vähän koodia. Eli viimeksi me jäätiin nyt siihen tilanteeseen, että meillä oli hyvin nopeasti vilastu tätä periytymistä, eli me luotiin tämä animal-luokka tänne. Eli nyt jos me ajatellaan, että niin me tosiaan myös siirrettiin nämä age ja color tänne ja laitettiin ne. No okei, ehkäpä noista pitäisi nyt höpistä noista määräistä vielä muutama sana. Eli siis me voidaan antaa näille jäsenmuuttujille kolme määrättä. Eli me ollaan nyt tutustuttu tähän private-määräiseen. Onko sitä nyt enää missään täällä voisi olla. Eli nämä on täällä yliopiston puolella, nämä on privaatteja. Nämä ei näy minnekään tämän luokan ulkopuolelle. Eli näiden kaarisulkeiden ulkopuolelle ei näy nämä kaksi muuttujaa. Ne on käytössä ainoastaan tämän sulje häsmäkän sisäpuolella. Eli tästä tänne näin. Kun tämä on private. Eli privaatiksi julistetaan jäsenmuuttujat, käytännössä katsoen kaikki. Hyvin harvoin on tarvetta antaa mitään ulospäin. Joskus on, mutta hyvin harvoin. Sitten meillä voi olla myös jonkinnäköisiä apufunktioita. Eli jos meillä on luokka ihminen, ja sillä on jonkinnäköistä syömistä, niin silloin vatsalaukun ja suoliston toiminta, ne ei tarvitse olla ulkopuolelle nähtävissä. Eli se ihminen osaa kyllä syödä, ja sitä voidaan niin kuin komentaa syömään, mutta ne suolisto ja vatsalaukku toimii niin kuin ikään kuin automaattisesti. Sitten meillä on package. Nyt tässä ei muuten kyllä nyt näy ollenkaan kohdilleen nämä tekstit. Arvotaanpas vähän jotain. Näkyisikö nyt? Mystisesti kyllä tuo rivittyy. Menee noin. No nyt sieltä näkyy tarvittavat. Toiseksi tiukin määrä on... Näkyy ihan väärässä järjestyksessä. No, package-määrä. Ne asiat näkyy paketin sisällä. Mutta toisista paketeista ei pääse käyttämään package-määrällä varustettuja asioita. Ja tämä Javan oletusmäärä on package. Eli jos me jätetään täältä tämä private pois, niin nyt sinne tulee niinku package. Näin. Tai sitten ei. Emme voida sitä... Okei, tätä ei voida tehdä näin. Mutta tää voidaan tehdä. Ei voitu sitäkään tehdä. Ei sitten. Pointti tässä package-määräessä on siis, että kun me kerrotaan, missä paketissa me ollaan nyt täällä oliokurssipaketissa, niin voidaan luoda tänne toinen package ja sen jälkeen jättää sitä tavaraa näkyviin niin, että se ei näy kahden eri paketin välillä. Mullahan ei ole tässä nyt kuin yksi paketti siis. Pitäisi nyt tässä jossain vaiheessa tehdä toinenkin vaikkapa. Protected. Eli tämä oli nyt käytössä täällä animal-luokassa. Me on määritetty kaksi jäsenmuuttujaa määrällä protected, suojattu. Ja sitä käytetään ainoastaan silloin, kun me puhutaan niin jotain periytymisestä.
Pointti on siinä, että se näyttää ulospäin ihan samalla kuin private, paitsi kun kyseessä on sellainen peritty juttu, eli silloin se näkyy sinne lapsiluokalle. Lapsiluokalla on mahdollisuus käyttää isäluokan tavaraa, mikäli se on määritelty protectediksi. Ja tällaisissa keisseissähän se on yleensä ihan tarpeellista, eli meillä on määritetty täällä animal-luokassa tämä ikä ja väri, ja näähän liittyy tietysti tähän koiruuteen. No, tuonne yritän päästä. Koiruuteen, joten sen takia me halutaan määrittää protektiit, jotta ne on täällä koiralla käytössä, eli koira voi nämä hommat säätää. Sitten meillä on myös tämä bubblik, johon me ollaan jo törmätty, eli useat metodit on RL public, eli se määrittää semmoinen meidän julkisen rajapinnan. Eli kaikki ulkopuoliset käyttäjät voi käyttää sitten sellaista metodia tai attribuuttia, joka on julkinen. Ja tämä on nyt tärkeää, että missä tapauksessa liikaa asioita ei pidä laittaa publiciksi. Jos me avataan kaikki julkiseksi, niin okei, sitä on ehkä helppo koodata hetken, mutta sitten jossain vaiheessa koko systeemi räjähtää vaan yksinkertaisesti käsiin. Eli rajapinnan tulisi olla minimaalinen, mutta täydellinen. Ei sinne laiteta mitään tavaraa varmuuden vuoksi, mutta toisaalta jos jotain puuttuu, niin sitten luokakäyttäjällä ei mitään mahdollisuutta korjata puutetta, eli sekään ei ole niin kuin hyvä juttu. Ja jäsenmuuttujat on tarkoitus pitää piilossa, se on nyt tässä tullut jo selväksi, eli se on myös tiedon piilottaminen on yksi näitä perusajatuksia oliohjelmoinnissa. Eli meillä voi jossain vaiheessa tulla tarve siirtää jäsenmuuttoja muualle tai korvata jollain toisella rakenteella, ja sehän ei onnistu, jos me on määritetty, että se on julkinen, koska silloin joku on voinut sitä jo käyttää. Ja mitäs? Niin, eli siis jos meillä on esimerkiksi toi Dog University, meillä on nyt täällä käytössä ArrayList, jossa meillä on ne koirat, ja tämä on private. Nyt jos taas julkinen, ja sitten me päätettäisiin vaihtaa tämä tietorakenne toiseksi, niin, ja joku käyttäisi ulkopuolelta, että se olettaisiin, että se on ArrayList, ja se koodi hajoaisi siinä vaiheessa, kun me oltaisikin vaihdettu se vaikka perinteiseen taulukkoon. Eli sen takia tämä on private, että se me voidaan tällaisille private-osioita koodissa niin kuin muokata, koska ne ei näy ulospäin. Ulospäin näkyy vain tämä rajapinta, eli nämä julkiset metodit. Jos meillä on joku muuttuja julkiseksi, niin meillä ei ole mitään mahdollisuutta rakentaa mitään mekanismia, jolla me tiedettäisiin, koska sitä arvoa luetaan tai sitä muutetaan, eli koiran nimeä voisi muuttaa ilman, että koira tietää sitä. Eli nyt jos meillä täällä meidän ohjelmassa olisi jokin set name, täällä näin me laitettaisiin, että olisi metodi set name, jolla tätä nimeä muutettaisiin, silloinhan tämä aina tietäisi, koska sitä muutetaan, koska me kutsuttaisiin sitä metodia. Sillä metodissa voitaisiin esimerkiksi lisätä sen nimen loppuun vaikka huutomerkki, jos koettaisiin, että se nimi pitäisi olla sellainen. Jos taas julkinen tämä muuttuja, niin joku voisi muuttaa sen nimen vaikka tyhjäksi, joka me oltaisiin voitu sitten esimerkiksi estää siellä set nameissa. Tai jättäisi sen huutomerkin pois, jos me oltaisiin speksattu, että se huutomerkki siellä pitää olla. Ja tällaisia. Sen takia jäsenmuuttujat ei ole julkisia. Eli siis kantaluokkaan me voidaan tehdä jonkinnäköinen metodi. Ja se periytyy sinne apsiluokkaan, mikäli se on määritetty protected tai public. Ja lapsiluokkahan voi sitten todeta, että okei, tämä on hyvä, ei meidän tarvitse tehdä sille mitään. Eli se kantaluokan toiminnallisuus tulee sinne aliluokkaan ihan automaattisesti. Tai sitten jos todetaan, että okei, se toiminnallisuus ei ole nyt ihan hyvä, tehdään sinne lapsiluokalle silloin toisenlainen toiminnallisuus. Eli kirjoitetaan saman niminen metodi, joka niin kuin overridaa sen. Ja tässä on tärkeää, että se korvaava metodi tarjoaa siellä tarjoaa ihan saman setin kuin se kantaluokan metodi.
Eli aliluokka voi muuttaa vain toteutusta, ei rajapintaa. Eli pointti on se, että jos meillä on tuolla animal-luokassa metodi kävele, se eläin kävelee, ja sitten me tehdäänkin jonkinnäköinen, periytetään sieltä animal-luokasta joku eläin, ja laitetaan sille sitten kävele-metodi niin, että se lentää. Silloinhan se ei enää vastaa sitä tarkoitusta, mitä me on sille tehty. Eli silloin meillä on joko A, ohjelmointivirhe, tai todennäköisemmin suunnitteluvirhe. Jees, eli nämä kalvot oli tämmöiset, joten nyt kurkitaan sitä koodin puolta. Eli me oltiin tosiaan määritelty tänne animaalin puolelle, että nämä on protected määrillä, nämä age ja color, jolloin ne on sitten täällä Doge pystyy niitä käyttämään. No nyt esimerkiksi tämä get age, no eihän tämä nyt ole sitten enää koiran metodi, vaan sitten kuuluu tietenkin tänne näin. Saataiskohan me jotenkin näille tehtyä jotain. Eli joo, eli kun meillä on nyt siis täällä koirassa jäsenmuuttuja color, johonka me ei nyt laitettu minkään näköistä, mutta meiltä löytyy täältä tällainen insert-koodi. Mitä me haluttaisiin laittaa? Me haluttaisiin ehkä laittaa sille getteri ja setteri. Painetaan siitä. Ja valitaan toi color string. Ja nyt me saatiin tänne automaattisesti tällaiset getColor ja setColor. Pistetään getColor palauttaa ton väriä tuolla setColorilla, me saadaan stringinä tuo väri ja se sitten sijoitetaan tuohon, palataan tuohon this-avainsanaan tuossa myöhemmin vielä. Ei tällä kertaa, eli nyt me vaan sijoitetaan tämä saatu parametri tänne jäsenmuuttuja. Samoin tällä ageille me voidaan nyt lisätä se setteri tuonne noin. Tämä ei ole nyt yhtään loogisessa järjestyksessä, niin siirretään toi tonne loppuun. Näin. Näinpä näin. Nythän se vaikuttaa ihan hyvälle. Mutta mitäs me muuten voitaisiin tätä vielä parantaa? Eli nyt meillä on täällä sitten tää. Rakentaja. Eli meillä on nyt täällä koirassa kaksi rakentajaa ja toinen on tämä oletusrakentaja, tämä ei ota mitään parametreja. Siellä me käsin määritellään, että ikä ja väri on näin ja näin paljon. Ja sitten täällä on tämä parametrillinen, joka määrittelee ne sitten noiksi ja tulostaa, mitä tulostaa. Mutta nythän nämä on kuitenkin niinku periaatteessa tämän kantaluokan vastuulla. Täällähän on määritetty nämä ikä ja väri. Joten eiköhän me tehdä tänne se rakentaja, joka hoitaa nuo. Eli tämä saa sisäänsä ikä ja väri. Ja tämä asettaa ne sitten oikein. Näin. Nyt huomataan, että tänne on tullut jotain virhettä. Eli constructor animal in class animal cannot be applied to given types. Eli tämä kutsui äsken niitä oletusrakentajia. Nyt sellainen rakennettaisi, mutta ei rakennetakaan, koska meillä on täällä tehty jo toisenlainen rakentaja. Eli nyt, meidän pitää kutsua tätä sitten käsin. Eli meillä oli se avainsana super. No niin, nyt hävisi virheilmoitus, mutta tietysti nyt toinen virheilmoitus, eli tänne pitää antaa parametrit. Ja tässä tapauksessahan ne on tuo 1 ja pink. Eli nyt nämä jää niin kuin pois. Nyt me on siirretty se
iän ja värin rakentaminen tuonne oikean luokan vastuulle. Samoin tälle pitää tehdä vastaava toimenpide, eli kutsutaan sieltä sitä oikeata rakentajaa, sinne annetaan noin X ja C-parametreina, mitkä on. Kun me luodaan koira, me annetaan sille koiralle ikä ja väri, ja nyt me välitetään ne sinne kantaluokalle, koska sen vastuulla on hoitaa nämä ikä- ja värihommat. Näin ikkästään se toimii. Tuota. Sitten on taas sellainen homma, että meillä on tää tällainen speak-toteutus täällä, eli me annetaan vaan stringiä, tää puhuu sen. No sehän on ihan sellainen kans homma, mikä me voidaan siirtää tänne kantaluokan puolelle tuohon väliin vaikka. Mitäs sitten? Eli nyt annetaan vaan sille eläimelle jonkun näköinen. Taas toi muuten toi abstrakta avainsana tuolla pois, se ei tähän tehtävään liity. Eli me annetaan tälle speak-metodille jonkunnäköinen stringi ja se puskee sen ulos. Se on ihan looginen. Se on myös tietysti nyt täällä koiran käytössä. Sitten meillä on erikseen tämä niinku, tää puhas speak-metodi, joka sitten puhuu niinku suoraan sen koiran kielellä jotain, mitä se koira tykkää höpistä. Ja nyt luodaan uusi olio, vai oliko me luotu? Ei oltu. Pitää se kissa saada tänne näin. Kissamirri. Noin. Ja tää kissakin extendaa ton animalin. Tämä nyt täällä tipoilla. Kävin nyt jo valittamaan tuosta rakentajasta. No. Siellä ei siis ole sitä edelleenkään siellä animal-luokassa sitä default-rakentajaa, niin eipä siinä. Tehdään tänne tuota kissalle rakentaja. Näin. Kun saisi kirjoittaa. Ja toi. Siinä meillä on nyt se rakentaja. Ja nyt sen pitää sitten kutsua sitä isäluokan rakentajaa, eli jos tää on se defaultti, missä luodaan yksivuotias kissa ja sinne alle annetaan väriksi tota valkoinen. Sitten tehdään myös tota tällainen vastaava tuolla koiruuspuolella, eli täällä on nyt nämä ikä ja väri määritetty erikseen. Muokataan tänne nyt, kun täällä me käytettiin X, niin vaihdetaan tuohon A. Tulee paremman näköinen. No nyt me voidaan siis luoda myöskin kissa. Kissa Mirri. No tehdään sinnekin tota toi tällainen omanlaatuinen speak-metodi, eli se stringillä varustettu pysyy tuolla, mutta tällainen default luodaan tänne erikseen. Ja mitä se kissa nyt sitten sanois? Nyt on vaikea, pitäis keksiä jotain sanoa. Olipas oma perästä. Jees, no niin, eli sitten tota voitais vaikka vaihteeksi siivota tää meini ihan kokonaan. Noin. Ja luodaanpa täällä nyt sitten yksi doge. Luodaan kissa.
Ja sitten me voidaan tietysti luoda myös ihan tuollainen geneerinen eläin. Se kantaluokka sallii nyt sen. Ja nyt sallisi sen, jos me oltaisiin rakennettu sinne se defaultti-konstruktori, mutta ehkäpä mä nyt en sitä sinne rakennakaan, vaan annetaan tänne nyt sitten parametrina jotain. Noin. Samoin tehdään tällaista koirasta 3-vuotias ja se on tota... onpa mystinen koira. Ja kissa on tietysti jo vanhempi, viisas kissa ja kissan väri on noin. Nythän me voidaan sitten komennella näitä. Eli täältä löytyy ne ja tää kertoo, että tää on protective, ei me siihen päästä, siis me ei pystytä sitä niinku tulostaa ruudulle, mutta tota täältä löytyy, koira pystyy puhumaan. Laitetaan sitten se koira puhuu jotakin. Jotakin. Sitten se koira puhuu ton. Täältä löytyy nämä molemmat. Koira puhuu ton defaultin. Kissalle sama juttu. Ja animal. Täältä me löydetään speak, mutta täältä ei löydy mitään muuta kuin tää tällainen stringillä. Eli tää mikä on koiralle määritetty ja kissalle määritetty, tää on niitten oma juttu. Ja pelkällä eläimellä ei sitä ole, eli tää voi vaan puhua jonkun tekstin. Tässähän ei ole nyt mitään järkeä, koska omena ei ole eläin. Menee floorat ja faunat sekaisin. Ei pidä näin tehdä, mutta nyt vaan tuli mieleen, että teenpä näin. Ajetaanpa koodi, kääntyisiköhän tämä nyt on aika paljon koodattu. Tähän kääntyy. Eli tuo siis niin kun tässä nyt herätään siis henkiin. Luotiin siis ensin uusi koira. Ja se sanoi täällä, että many years, such color. Sitten tota, luotiin uusi kissa. Ja kissahan ei täällä nyt sanonut mitään. Sitten me luotiin toi uusi eläin. Ja sekään ei sanonut mitään. Sitten kutsuttiin koiraa sanomaan terä. Koirahan sanoi terä. Sitten se kutsuttiin koiraa pelkästään speak. Se sanoi, että much speak, such happy. Eli se kutsuttiin silloin tätä näin. Ja sitten kutsuttiin tota, kissaan sanomaan moro. Eli silloin me käytettiin tätä metodia. Kissa sanoi moro. Ja sen jälkeen vielä tuo kissan defaultti spiikki, eli se löytyy sitten taas täältä. Se oli miau. Se tuli sinne ruudulle myöskin. Ja sitten vielä tuolta eläimeltä. Eläin lauleskeli tässä nyt vähän. Olen omenaa. Eli hommat toimi niin kuin piti. Me voitaisiin nyt tietysti tänne
lisätä tänne kissallekin, että tää sanoisi täällä jotain, kun se syntyy. Niin. Mitä se sanoisi? Noin. Tämmöstä on tämä meidän oliokoodaaminen. Eli noinkin voidaan nyt heittää tuo pois, koska tää ei mitään tuollaista synnytä. No ei se mitään. Nyt se kissa sieltä siis puhuu tänne. Ei kissa puhu. Miksi ei kissa puhu? Eihän me nyt luotu mitään default-kissaa. Tuonnehan se piti laittaa. Oliko mulla täällä Doge-puolella se molemmissa? Tuolla sano vaan shots wow. Eli nyt kissa puhui nyt siellä, että kissa has been born. No niin. Itse asiassa tehdäänpäs tähän vielä sellainen selvitys, että laitetaan tätä eläinkin puhumaan. Eli nyt tänne tänne näin, että meillä on tää kantaluokkakin rakennettu, niin mitäs nyt tää ohjelma tulostaa? No niin, nythän tuli mielenkiintoisia. Eli nyt me rakennettiin se, ensin luotiin se koira. Kun me luodaan koira, niin ensin rakennetaan siihen koiran pohjalle toi eläin. Ja sit vasta se laajenee koiraksi. Ja sama, kun me rakennetaan kissa, niin ensin me tehdään sinne kissan pohjalle eläin. Ja vasta sen jälkeen se laajennetaan kissaksi. Eli nää kuuluu tähän kissan rakentamiseen. Ja tää kuuluu sit, kun me luotiin pelkästään tuollainen elukka, niin se ei tietenkään mitään muuta tulosta kuin se, mitä tuo tulostaa. Eli tänne voisi tietysti laittaa, että noin. Eli tällä tavalla se olio siis rakentuu. Eli meillä on ensin tehdään toi isäolio ja sitten laajennetaan siihen se lapsiolio mukaan. Näin tämä homma pelittää. Dumppaudetaanpas koodit vaikka sitten linjoille. Tuolla siis tollanen. Tietysti voitaisiin se taas nyt tuosta ja kommittaus ja sinne saadaan uusi tiedosto. Refactored. Onko se nyt typotettu? Olkoot. Ja pusketaan linjoille. Näin se menee. Tähän päätämme tämän luennon tällä kertaa.